lähit sitten käymään Lidlissä. Minkälaista tavaraa meinasit hommata? Miten sulla muuten tuo, miten sulla tuo peruuttaminen onnistuu? Onko se helppoa? Onko ennen peruuttanut? Pakkule ikkunaa vähän pienemmälle, niin ja vaikka tuota, olisi lämpimä. Yritän tässä jututtaa tuota kuskia, mutta kun se ei sano mitään. Pitää panna tuonne kavereille. Joo, ei se mitään, naureskele siellä.